fantastista, pelkkää nussimista 24H. Sisään ulos, sisään ulos, sisään. Valun alas, kyrpäsi pintaa pitkin. Olen hiljainen appelissa, palamassa rukousmatkalta. Kohonneet suonesi ovat kuin vuoriston selkä, minun häpyni kietoo sen sisälleen kuin aamuinen sumu. Maistan huulillani anuksesi kuin elokuisen pellon. Heinä, mulla, jostain tiukuu kello. Aivan mahtava juttu. Niin, no vittu minä olen ja saatana täällä olla. Aurinkopoika on. Hiljainen appelissa palamassa rukousmatkalta. Ihan kaikessa omassa rauhassa. Valun alas, kyrpäsi pintaa pitkin. Isolla minun vulvani siinä alla on teksti. Raakoja murhia, tiedätte, kaikki tietää. Ihan niin paljon kuin sielu sietää.